สวัสดีช่องหนิงนี่ลักกี้จ้าสวัสดีค่ะ Niin, no se olisi silloin. Ois perkele, ei tarvitse siellä. Eikö? Pitääkö tässä oli 10 4 eurosta Tässä on 10 euroa. เดินทางกลับบ้านพอดีแวะผ่านมาเห็นเขาขายคลาวเบอรี่นะคะ ที่นี่เขาเรียกหินลานะคะ ดูช็อปนะคะ ทางผ่านนะคะเนี่ยนะคะวิ่งรถเข้ามาทางถนนใหญ่ประมาณ2 กิโลเมตรนะคะเดินไปดูเลยค่ะจะมีอะไรบ้าง Lappi. Tässä on 2,5 kyllä. Tällä tulee niinku 3. Onko se 50 jää? Mulla on 57 ja 50. Mulla on 55 euroa nyt sillä. No myyhän sille. No sinä oot kunnon No helketti. eikä kutalle saa. Aina, joo. Miten porulla? มีเนื้อด้วย Me katsotaan ensin. Okei. Teikö tuosta yhden paketin hiilaa? Tuumaisen samalla. Kato tuo nätti ja hävisi. Joo. Onko ollut kovastihan sitä on ollut hyvin? No ja hyviä. Ei miten kovasti, mutta hyvä laatusta nyt kun on lämmintä ja kosteaa. Tuossa syötiin hillalla tuossa Kaksi pakki. kiloa. No niin, hilla oli 2 kiloa, monta kiloa? 2,5 kiloa. No 2,5. Niin pystytään panemaan ne Joo, autoon. Amperi kaupan päälle. Joo, pääsette nyt jängälle. Täh? Pääsette jängälle nyt kun teillä on hillat. Se on meillä. Eipähän minä Mulla tuoda. on vetuskia kuule. 2 กิโลครึ่ง2 กิโลครึ่งนะคะ นี่ร้านน่ารักมากเลยโอ้ดูกวางอันนี้ของจริงเลยนะอุ้ยเขาใหญ่มากเลยเนี่ยทำน่ารักดีนะรับปิ่นหินล่ะดูมาดูนี่อันนี้เป็นกระดูกเขากวางคือเขาเก็บสะสมไว้เนาะเป็นที่ระลึกเนาะ Kaikki on kallis tietysti. 98 ยูโรนี่นะคะ98 ยูโรเป็นพรม Eihän tää jää. ปูพื้นได้ Ei, tämä on vastuullinen ปูนั่งได้นอนได้ Mennään sun. Anna mennä vai? Käykö sun pankkikokku? Käy, se teki. อันนี้คือเนื้อกวาง Ei turhaakaan mitään. เนื้อกวางแบบ Pitää ostaa noin reilu, että Ei ne on näe. maista. ใส่ On กล่อง tietenkin helvetti. Eihän sitä poroa ilman vaihtaa. 13 ยูโร Se on kyllä tässä nämä ต่อชิ้น อันนี้โปโร Sehän on jo maita. Jokuan. 15 euroa. Saattaa hatusta maskia. Joo, ai. Ja 2. Koo kiihtuu. Se on reilu. Niin kittu. Joo. Ollut kiihtuu, joo. Viitasaaren viesti. Joo. Hetkinen, onko mulla